guaranteed nail enamel. 85 colors guaranteed to be the best you've ever worn. Nyt on Lahden Andiamossa tosi kova lenkkaritarjous. Andiamo lenkkarit koko perheelle. Nyt vain 99. Andiamo, tavaratalo Aleksanterissa ja Novatalossa. Päivää. Hyvää kysyisin, päivää. Oletteko tyytyväinen palkkatilille? Itse asiassa ei siinä mitään vikaa ole. Teillä on siis varmaankin kansallistili Kansallispankissa. Näin on. Selvä. Kiitoksia teille. Kansallistilissä on kaikki, jos niin haluat.